No, siis tämä luokan sisäinen rakenne ja toteutus on piilotettu käyttäjiltä, eli mekäänhän ei nyt tiedetä, miten nämä on toteutettu kaikki nämä jäsenfunktiot. Meille vaan on annettu tämmöinen käyttöliittymä, että jos minä haluan tietää, joku merkki on koon, niin täällä on esimerkki, miten minä kutsun sitä. str.length. Ei minun tarvitse tietää, miten se sisäisesti on toteutettu. Siihen on tullut tuon C++11 jotakin pieniä lisäyksiä, mutta oleellisesti tämä ei ole muuttunut tässä näiden kahden standardiversion myötä. Mutta tuossa tuo ylimääräinen sivu sieltä pois. No, tämä metodia käytetään myös tämän palvelun toteutuksen nimenä, eli se vastaa sitä aliohjelman toteutusta. Eli metodi on sama asia kuin jäsenfunktio on sama asia kuin aliohjelman jäsen. Ja aliohjelma, kun me halutaan kutsua tätä tiettyä jäsenfunktiota, niin se olio siis lähettää viestin tälle kyseiselle luokalle. Esimerkiksi tässä tämä olio s lähettää viestin tälle string-luokalle, että laskepa kuinka pitkä minä olen. Eli erona C-kieleen on, että siellähän oli se string.h-kirjasto, jossa oli strlen-niminen funktio. No nyt se merkkijono ja se strlen-funktio, ne on täysin erillisiä toisistaan. Mutta täällä niin kun se merkkijono ja sitä käsittelevä length-jäsenfunktio, ne on yksi kokonaisuus. Ne on samassa paketissa. No, luokan määrittely siis alkaa tuolla avainsanalla class, ja sitten tulee luokan nimi, sitten tulee aaltosulut. Ja sinne aaltosulkujen sisällä tulee nämä määritykset. Ja lähtökohtaisesti, mitä me nyt tällä kurssilla koko ajan käytetään, on näin, että se nämä luokan muuttujat, tietojäsenet, on yksityisiä, ja jäsenfunktiot on julkisia. No, katsotaanpa joku esimerkki tähän liittyen nyt sitten. Lähdetään rakentelemaan se ihan from the scratch, niin sanotusti. Jospa se tästä selviäisi. No, jos mä nyt saisin pois tältä nämä ylimääräiset. Nyt tuohon class namespacein jälkeen, eli nämä luokka täytyy määritellä nyt täällä mainin ulkopuolella. Eli siinä on meillä nyt luokka nimeltään testiluokka. Sitten meille tulee nuo tietojäsenet, yksityisiä. Tämä private on oletuksena, eli jos mitään muuta ei kirjoiteta, pannaan vähän lyhyemmin, tuo on niin kuin s ja tuo on int x, eli tuossa on tietojäsenet menettelyn luokalle, sillä on kokonaisluku ja merkki. Sitten tulee nämä publicin alle tulee nämä jäsenfunktiot ovat julkisia. Mitenkään päin, mutta tässä nyt kannattaisi lähteä tätä niin kuin täytyy pikkusen pohtia noin pedagogisesti tätä asiaa. Lähdetäänpä liikkeelle siitä, että nyt tämmönen olio voidaan alustaa tiettyihin alkuarvoihin siinä sen luonnin yhteydessä niin sanotulla muodostimella eli konstruktorilla.
sitten varmaan laitan taas tuonne jonnekin Moodleen tämän lähdekoodin, kun mulla saan tässä rakenneltua tätä. Eli tässä on niin sanottu oletusmuodostin, joka alustaa nuo tietojäsenet johonkin. Pannaan vaikka tuota, nyt tämä oletusmuodostin on semmoinen funktio, jonka nimi on sama kuin tämän luokan nimi, eikä sillä ole paluarvon tyyppiä. Testiluokka. Oletusmuodostamme tapauksessa jätetään tyhjät sulut. X voi alustaa nollaksi. S voi alustaa nyt johonkin. Haluttuun arvoon. Tässä on nyt oletusmuodostin. No nyt täällä mainissa me nyt voidaan sitten luodaan tyyppiä testiluokka oleva olio. Eli tämä on nyt siis vastaa sitä tietotyyppiä. Pannaan nimeksi vaikka olio 1. No nyt ei ole sallittua esimerkiksi tämmönen. Joo, tulee virheilmoitus. Eli tuota, tämä X on yksityinen tietojäsen. Me ei voida tältä pääohjelmasta käsin muuttaa tämän yksityisen tietojäsenen arvoa. Ainoastaan tällä testiluokan julkisilla jäsenfunktioilla on mahdollisuus muuttaa tämän X:n arvoa. Eikä me voida tulostaa sitä. Tämä johtaa virheilmoitukseen. Myös tämä johtaa virheilmoitukseen. Eli tällä main ei kuulu tähän testiluokkaan. Eikä tämä cout ei kuulu tuohon testiluokkaan. Eli tämä cout-funktiolla ei ole oikeutta tulostaa tämän testiluokan olion tietoja. Eli ainut tapa, miten me nyt saadaan manipuloitua tämän luokan jäseniä, on, että me kirjoitetaan tänne julkinen jäsenfunktio, joka suorittaa tuon tulostuksen. Tai itse asiassa yleensä sitä tulostusta ei suoriteta tuolla luokassa, vaan meillä on tämmöiset get- ja set-metodit. Get-metodit. Eli tämä get-metodi nyt kysyy tuon tietojäsenen arvon, eli esimerkiksi get x. Joka ei tee muuta kuin palauttaa tuon x:n arvon. Paluarvon tyyppi inti. Sitten paluarvo string-tyyppinen get s, joka ei tee muuta kuin tuota palauttaa return s. Tämä voi olla vähän hankalan näköinen. Minäpä tämän nyt vielä jaan eri riveille, niin se ehkä on helpompi nähdä. Eli tässä on kaksi vaihtoehtoa. Tämmöiset, nämä jäsenfunktiot voidaan kirjoittaa joko tänne luokan sisälle, tai ne voidaan kirjoittaa tuonne luokan ulkopuolelle. Eli tämä voitaisiin toteuttaa, no joo, eipä nyt tehdä sitä tässä vaiheessa. No en tiedä, pitäisikö se näyttää. Ehkä minä näytän sen kuitenkin. Eli täällä on ainoastaan tämä niin sanottu palveluliittymä, eli tämmöinen rajapinta. Ja se varsinainen toteutus.
X on täällä erillisenä. Tämän luokan ulkopuolella. Tässä on puolensa ja puolensa. Tämä luokan rakenne tietenkin säilyy paremmin luettavana, jos tänne ei kodaile kaikkia tänne luokan sisälle. Se äkkiä kasvaa tämä luokka aika isoksi, jos kaikki nuo jäsenhuktiot koodataan sinne. Toisaalta se yleensä tämmöinen niin sanottu inline-metodi on hieman nopeampi suorittaa. Ja ainakin tämmöisissä hyvin pienissä one-linereissa, jossa ei tehdä mitään oikeastaan, kun palautetaan arvo, niin se on ehkä handipi. En tiedä, se on vähän makuasia, molempia käytettä. Nyt Simolle kysymys, kumpi oli helpompi sisäistää aloittelijalle? Tämä, että se on kirjoitettu sinne luokan sisälle vai että se on kirjoitettu ulkopuolelle? Kumpi teistä nyt on helpompi tapa niin ymmärtää tämän asian? Minä voin nimittäin käyttää nyt tässä jompaa kumpaa. Joo, no niin, käytetäänpä sitä. Mutta jätetään tuo tänne malliksi, eli tämä voidaan siis... Tämä jäsenfunktio voidaan kirjoittaa... On tämä niin sanottu palvelu. Tämä palvelurajapinta. Molempia näitä näkee käytettävä, niin se nyt ehkä kuitenkin on tässä nyt hyvä. Juu, tässä tietenkin on. Katsotaanpa nyt, mitä tänne tuli. Eli edes public. No jos määritellään muuttuja tyyppiä public, niin siihen pääsee käsiksi mainista, mutta se oikeastaan hävittää koko tämän olio-ohjelman idean. Eli siinä koko tässä hommassa on se idea, että ne muuttujat, tietojäsenet on yksityisiä ja nämä jäsenfunktiot manipuloivat niitä. No ymmärrän kyllä, että tässä sekoaa pää helposti näiden kanssa. Ehkä minä nyt jätän, pitäisikö tämä jättää kokonaan tästä nyt pois? No Mikolle vastaus, että niin kuin tässä oltiin juuri nyt tähän tulossa, eli niihin privaateihin pääsee niin, että me kirjoitetaan tänne näitä julkisia jäsenfunktioita, jotka manipuloivat näitä yksityisiä tietojäseniä. Eli konsta on ihan oikealla jäljellä, eli siitähän tässä on kysymys. Jätetäänpä tämä nyt tuosta kokonaan pois, että se ei nyt sotke ajatuksia enemmän kuin on tarpeen. Se on siellä tekstissä selitetty kyllä. Voidaan katsoa ensi viikolla lisää sitä. Eli tässähän tämä on nyt tämä koko pointti. Eli me ei siis voida suoraan tulostaa noita X ja S. Mutta nyt me voidaan kutsua olio ykkönen voi kutsua getX-metodia. Ja tämä on nyt sallittu. Eli nyt näette tulostuunnolla. Eli voidaan kirjoittaa tähän vielä vaikka ihan laajemminkin, että olion tiedot ovat ja nämä get x ja get s, nämä on nyt siis tämän luokan julkisia jäsenfunktioita, jotka pystyy käsittelemään näitä tietoja.
SX ja S. Noin. Eli tämä on nyt se, niin kuin se tämmönen, sanotaanko normaali tapa, miten olio ohjelmoinnissa toimitaan. Eli meillä on tämmöiset get-metodit, jotka yksinkertaisesti vaan sitten hakee ne tietoja sitten arvot. Ne voidaan sitten niin kuin sijoittaa mihinkä nyt onkaan tarvis. Sitten meillä on yleensä tämmöiset set-metodit, joilla voidaan asettaa esimerkiksi X tai S arvo. Nehän on tyyppiä void, koska ne ei palauta mitään. Eli set X. Ja nyt viedään sinne tyyppiä int oleva parametri, jossa vaan nyt ei tämä vähän mitään muuta kuin tuo param asetetaan x arvoksi. Eli siinä on yksi jäsenfunktio ja toinen set y. Eiku s. Ja string-tyyppinen parametri voidaan sinne. Joo, siis kyllä se selviää toivottavasti tässä vielä nyt matkan varrella, että miksi tämä näin tehdään. Eli se on tämä niin sanottu tietojen piilotus on yksi tämmöinen olio-ohjelmainen keskeinen periaate, että ainoastaan se palveluliittymä näkyy ulospäin. Tämä on niinku semmoinen. Yksi syyhän tähän nyt on ihan se, että tämmöinen on noin niin kuin vähemmän bugialtista koodia näin syntyy. Kun ne on tavallaan ne muuttujat, raat muuttujat on piilotettu sinne luokan sisälle. On vain tietyt luokan itsensä tarjoavat metodit, joiden avulla voidaan käsitellä niitä tietojäseniä. Eli ohjelmoja ei saa tehdä ihan mitään lystää, vaan se on rajattu niihin tiettyyn palveluliittymään. Siitähän siinä niin kai pohjimmiltaan on kysymys. Eli nyt me voidaan tehdä vaikka näin, että asetetaan noille X ja S uudet arvot. Eli oli jo yksi, lähettää viestin luokassa set-metodille setX. Asetapa arvo, Xn arvoksi 10. Asetapa tietojäseneni X-arvoksi 10. Eli jos kirjoitetaan vielä, että oli jo yksi, lähettää luokkansa jäsenfunktiolle setX viestin, joka vastaa aliohjelmakutsua perinteisessä ohjelmoinnissa. Tai siis funktiokutsua. Eli nyt tämän viestin perusteella sitten asetetaan viestin perusteella tietoja sen X:lle asetetaan arvo 10. No vastaavasti ZS, sille voidaan panna nyt jotakin. ZS. Tulostetaanpa uudestaan nuo olion tiedot, otetaan tuolta
Tähän tietenkin voisi tehdä tämmöisen tulosta rutiinin myös. Huomatkaa, tämä on tällä luokan sisällä, sinne ei tarvitse syöttää mitään parametria, vaan voidaan ottaa tuo C-autti tuolta itse asiassa. Noin, ja nyt kun me ollaan tällä luokan sisällä, niin tuonne riittää pelkkä laittaa tuo X ja S. Eli tämä on nyt, tämä tulosta on jäsenfunktio, tämän luokan jäsenfunktio. Se näkee nämä X ja S suoraan täältä. Kokeilemme tätä uutta. Eli olio 1 lähettää tulosta aliohjelmalle viestin. Ja tulostapa minun tietojäsenteni arvot. Tulosta jäsenfunktiolle. Noin, eli nyt se muutti diipadaboksi tuo S ja kympiksi tuo X. Tässä nyt on periaatteessa niin kuin kaikista yksinkertaisimmillaan tämä olio-ohjelmoinnin idea nyt esitettynä. Tähän nyt tulee sitten kaikennäköistä kuorutusta vielä jonkun verran päälle, mutta muutama tosiaan nämä perusasia on, että luokka vastaa perinteisen ohjelmoinnin tietotyyppiä ja olio vastaa muuttujaa. Ja luokka yleensä rakennetaan niin, että tietojäsenet on yksityisiä. Niihin ei pääse luokan ulkopuolelta kiinni. Ja sitten meillä on jäsenfunktioita, joiden avulla voidaan niin kuin manipuloida näitä tietojäseniä. Mutta ainoastaan luokan jäsenfunktiolla, ei ulkoa päin. Ei tarvi. Private on oletuksena. Tämän voi jättää pois halutessa. Eli jos ei ole mitään määritystä, niin kaikki menee privaatiksi. Se toimii ihan samalla lailla. Minä nyt olen sitä privaattia lähinnä vaan katsonut korostamaan sitä, että ne on yksityisiä. Juuri niin. Minusta se on hyvä tässä vaiheessa näin pedagogista syystä olla siellä. Ja puhutaan näistä muodostumista nyt vähän tässä. Katsotaan, mitä asiaa siellä. Public ei tule oletuksena. Public pitää aina erikseen laittaa, kyllä. Näin on. Tämä on aina laitettava, koska privaate on oletus. Jos tämä puuttuu, niin kaikki nämä jäsenfunktiot on privaateja. Jos ne on privaateja, niin niitä ei voi mainista kutsua. Privaatin voi aina jättää pois
yksityisten jäsenten määrittelyssä ja esittelyssä siis tässä. Mutta jos sehän toimii ihan samalla lailla. Mutta nyt jos mä tässä heitän tuon publikin pois, niin okei, tämä ei anna, tämä kääntäjä ei anna tässä luokasta virheilmoituksia, tämä on ihan syntaksisesti oikein, mutta täällä rupesi tulemaan punaista. Eli calling private constructor of class ja bla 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 ja niin edelleen. Set access is private member of testiluokka. Ei saa tehdä tämmöistä. Eli se on oltava public, että se tuo mainista voi ihan kutsua näitä. Nyt ne hävisi ne punaiset virheilmoitukset siltä. No, tässä sitten näitä, tässä oli puhe tästä oletusmuodostumisesta, jolla niin kuin annettiin tuolle oliolle jotkut alkuarvot, niin näitä on kaksi muutakin, eli tämmöinen parametrinen muodostin, eli me voidaan antaa ne luonneyhteydessä. Minä luulen, että minä en tänään tätä teoriaa käy hirveän pitkään. Lähinnä siinä on parikin syytä, että tässä tulee niin raskasta asiaa ja uutta asiaa ilmeisesti aika monelle ja paljon lasti tulee sitten uutta oppimista. Katsotaan nyt tässä nämä muutama asia tänne. Parametrinen muodostin. Eli senkin nimi on sama kuin tuo luokan nimi. Sillä ei ole paluarvon tyyppiä, ei edes void. Eli nyt voidaan tänne sitten laittaa niin kuin normaalisti parametrit laitetaan. Int P1 ja P2 vaikka niin kuin parametri. Ja nyt täällä voidaan sitten sijoittaa X-arvoksi tuo P1, Y-arvoksi P2, S-arvoksi. Alkaa itselläkin tuo ajatuspätkiä nyt. Olen 8 asti opettanut putkeen tässä pientä taukkoa lukuutta, mutta niin. Meinaa vähän ruveta jostain päästä pätkimään tämä homma. Nyt tästä voidaan tällä mainissa luoda, esimerkiksi voidaan luoda testiluokkaa oleva olio 2 ja alustaa samalla sen ohi. Alkuarvo, ei panna tuota ääkkösiä sinne. Tämä on nyt tällä parametrisellä muodostumilla tämä oli. Pannaanpa omalle rivilleensä vielä. Voi olla, että kommentti tuohon. Oli jo 2 on alustettu parametrisellä. Pikkutauko. Pakko niistä tänne. Noin. Niitä muodostumia on siis 3 kappaletta. Tässä on tämä parametrinen muodostin. Ja kolmantena meillä on sitten kopiointimuodostin, eli jo olemassa olevan olion arvot kopioidaan uuden olion arvoksi. Eli tuo kopiointimuodostin, eli tämä englanniksi copy constructor,
nyt on muodostunut siis constructor englanniksi, sitä paljon näkee sitä termiä. Paraa. Eli nyt tässä siis tuodaan tänne joku testiluokka, vaikka T. Yleensä tämä niin kuin tuodaan viittausparametrilla. Ja tämä vielä tämä määritellään tämä tyypiksi konstu. Eli tämä tarkoittaa sitä, että tämä testiluokka T:n arvoja ei muuteta. Tämä on tämä tavanomainen syntaksi tälle. Eli nyt silloin sitten tuon X:n arvoksi laitetaan tuolta T:n. Testiluokka oli jo T:n jäsen, tietojäsenen X-arvo. Tuolla pannaan tämän uuden luokan. Tämä on nyt se synnytettävä. On se syntyvä olio. Uuden olion tietojäsen ja oikealla tämän parametrina tuodun luokan tietojäsen. Tämä voi olla pikkusen hankala nyt niin kuin hahmottaa, mutta niin, ei tässä ole mitään muuta kuin me siis tuodaan joku toinen jo olemassa oleva luokka nimeltään T tänne uuteen syntyvän olioon ja nämä tämän T:n arvot kopioituu tähän uuteen luokkaan. Tämä on nyt lähinnä tämmöistä syntaktista icing on the cake, eli tämä on se käytännössä se normisyntaksi, mitä tämmöisen kopiointin muodostaminen kanssa käytetään, eli tuo const varmistaa sen, että tämän vanhan olion arvoja ei muuteta, eli const varmistaa sen, että nämä T:n arvot pysyvät vakioina. Ja lähinnä tehokkuussyistä me yleensä tuodaan tämä luokka viittausparametrilla, koska silloin me ei kopioida sen luokan tietojäsenten arvoja, vaan ainoastaan sillä alijaksen avulla viitataan niihin alkuperäisiin arvoihin. Sillä on merkitystä lähinnä silloin, jos luokka on hyvin iso. Ja se viittausparametri on niin kuin sekä muistinkäytöllisesti että muutenkin niin kuin tehokkaampi tapa välittää se tieto, kun että lähdetään joka ainut tietojäsen kopioimaan paikasta toiseen. Mutta sen pystyy, tietenkin se toimii ihan vaikka siihen, jos laittaa ottaa tuon konstin pois ja viittausparametrin pois. Tämäkin toimii kyllä ihan samalla lailla. Ei näköjään olekaan, se on oltava reference, se on oltava viittausparametri. Tuota minä en muistanutkaan. Ja jos tuon ottaa pois, niin tulee virheilmoitus. Copy constructor must pass its first argument by reference. Eli se on pakko olla viittausparametri. Ei muista kaikkia. Kun mä yleensä aina käytän sitä viittausparametria, niin ei sitten tule ajatelleeksi. No niin, nythän meillä ei tässä sitä ole vielä, mutta nyt luodaan testi oli jo 3. Testiluokka oli jo 3. Ja nyt meillä on 2 vaihtoehtoista syntaksia, joko yhtä suuruusmerkillä laitetaan vaikka oli jo 2. Tämä on nyt kopiointimuodostimella. Tai pannaan vaikka olio ykkönen. Ei kun tuolta tuo siis suluissa.
Nämä molemmat tavat on tekee saman asian, eli tässä tuo olio kakkosen arvota on 20 jotain tekstiä, mitä sen tietojäsenten arvot on, niin tässä syntyy olio 3, jonka tietojäsenet on samat kuin olio kakkosessa, ja täällä olio 4. Kaksi vaihtoehtoista syntaksia, joko tällä sijoituksella tai suluissa. Tuonnehän me nyt voidaan laittaa nuo tulostuslauseet tuolle olioille, niin nähdään vielä. Olio kakkonen, kakkonen eikä ykkönen. Kolmonen. Nelonen. Noin, eli nyt voitais tuolta katsoa kaikki vielä nuo. Noin, eli siellä nyt on luotu. Tuolla nämä on 4. Tuossa on se olio 1, tulostus 2, 3, 4. Lisäksi on olemassa, siis muodostimen lisäksi on hajotin. Tätä muodostintahan ei pysty mitään näistä muodostamista, että ohjelmoja ei pysty itse kutsumaan. Sitä kutsutaan aina automaattisesti silloin, kun olio syntyy. Riippumatta siitä, miten se synnytetään, niin sitä kutsutaan. Jos sitä ohjelmoja itse ei kirjoita, niin silloin käytössä on oletusmuodostin, joka ei tee mitään muuta kuin synnyttää vain tyhjän olion. Eli ne tietojäsenet ei alustu mihinkään oletuksena. Eli ainakin se oletusmuodostin generoituu automaattisesti. Samaten itse asiassa generoituu. Tuo kopiomuodostin toimii myös automaattisesti, että sitä ei kaikissa tilanteissa ainakaan sitä ei tarvii itse koodata. Katsotaanpa toimiiko se, jos otetaan tuo. Nyt menee taas pikkusen muisteluksi, kun on tuota vähän väliä, kun tätä on viimeksi tehnyt. Noin vuosi. Niin toimiko tuo kopiointimuodostin, vaikka meillä ei ole erillistä kopiointimuodostinta. Näyttää se toimiva. Eiku hetkinen. Joo. Eli tuota tämä kääntäjä generoi nämä muodostimet myös automaattisesti siinä tilanteessa, että niitä ei olla itse tehty. Mutta on syytä tietää, että mitä nämä tarkoittaa. Panonpa se hajotin vielä. Eli hajotin tekee, että voidaan tehdä. Siis sekin automaattisesti toimii. Voidaan tehdä siis tämmönen tyhjä. Teihän on oma muuttu. Tämä tei on, siis tämä tei täällä, niin se on vaan nyt muuttujan nimi, siis valittu vaan nimeksi. Tämä ei ole mikään kielensyntäksen mukainen avainsana nyt tässä. Kun tuo testiluokka alkaa T-kirjaimella, niin minä olen vaan valinnut siihen sitten T:n. Se voi olla mikä vaan. Mutta mulla on paha tapa harrastaa lyhyviä muuttujien nimiä, mikä on sinällään paska homma, kun niistä ei välttämättä sitten ota ulkopuolinen leivää. No siis sehän nimenomaan viittaa nyt testiluokkatyyppiseen olioon. Eli nyt tämä mikä vaan täällä, niin kuin me täällä luodaan, niin se tässä tapauksessa viittaa tähän olio kakkoseen. Hyvä kysymys muuten. Ja tässä se viittaa olio ykköseen. Eli tässä niin kuin molemmissa tapauksissa siis tuodaan tämä jo olemassa oleva olio parametrina tänne kopiointimuodostimille. Vastasiko tuo nyt siihen kysymykseen?
Odotan hetken, että... Mitenköhän minä sen nyt kommentoin sitten tekstiin, että mä... Minäpä yritän kirjoittaa tänne. Nyt mä... Minä vaan sen nimeksi takaisin sen teiningin, tuota pirukkaa ja tuommoista kirjoittaisin. Eli tämä T on nyt siis olemassa oleva olio, joka on luotu aikaisemmin. Ja se tuodaan niinku ja se tuodaan viittausparametrilla. Eli jos täältä katsotaan mainista, niin nyt siis tässä tuo olio kakkonen on luotu tässä edellä. Eli nyt se tässä tämä olio kakkonen viedään nyt viittausparametrilla tänne olio kolmoselle, eli tämä saa ne olio kakkosen tiedot. Vastaavasti tässä on vain kaksi tämmöistä niin kuin syntaksia, toinen tämä yhtä suuruusmerkillä ja toinen suluilla. Molemmat tarkoittaa sitä, että tässä joka tapauksessa tämä olio, olemassa olevan olion yksi tiedot viedään tänne tuota, kopiointimuodostimille. Niin. Kyllä. Eli tästä kopioitavasta oliosta, kun tämä nimihän voi olla mikä tahansa perseen suti täällä, eihän me sitä voi tietää. Nämä nimethän on ihan mitä sattuu. Nimenomaan se ottaa sitä testiluokan oliosta, oliolta ne tiedot. Eli kun tässä synnytetään tuo olio kolmonen, niin se voidaan ajatella tässä niin, että se uusi olio on tässä sijoitusoperaattorin vasemmalla puolella ja se vanha olio, jonka arvot sinne kopioidaan, on tällä sijoitusoperaattorin oikealla puolella. Luokkahan sinällään ei sitten sisällä mitään tietoa, vaan se täytyy aina sitten tietenkin sinne niille tietojäsenille laittaa jotakin arvoja jotakin kautta, ja tässä se nyt laitetaan tämän kopion muodostumien kautta. Jos me vaikka luodaan tuossa vielä yksi testiluokka oli jo 5. Taas menee junaan. Pannaan sillä vaikka aruksi 100 ja tekstiä. Nyt jos minä vaihdan tuonne olio nelosen. Eli tällä nyt alustetaan olio nelonen, niin se saa tämän olio vitosen sisällöt alkuaruksi. Tietenkin menee tuo järjestys vähän, ei mene täysin kronologisesti. Niin täällä tuo vitonen on siis nyt luotu ennen nelosta. Tuossa kohtaa tekstiä taas. Ja nyt täällä luodaan nelonen. Ja sinne tulee nuo vitosen arvot. Oli jo vitosen arvot alkuarvona. No joo, nyt kun meillä on siis tämä tämmöinen automaattinen muistivarauslukko, että me ei dynaamisesti luoda näitä muuttujia. Niin tämä hajotin myös se kutsutaan automaattisesti, mutta ihan nyt vaan niinku sen näyttämiseksi, että semmoinen on olemassa.
siinä vanha, siis vanhan olion tiedot kopioituu sellaisenaan jollekin uudelle oliolle. Mutta siihen ei sinällään tule mitään uutta muutoksia siihen tietoihin, vaan se voidaan luoda se, kun luodaan jotakin uutta, niin voidaan sitten tuota. Saada ne arvot kopioitua siihen vanhasta uuteen. Ja tuolla on nyt esimerkiksi tästä hajottimesta, eli nyt silloin kun me sitten poistutaan tässä tapauksessa mainista, täällä tuhottaan olioita useampikin. No itse asiassa meillä on myös ohjelmallisesti konsti nyt selvittää, että mikä olio näistä on mikäkin. Otetaan tämä yksi asia, tämä dis-osoitin nyt vielä tässä esille. Eli dis on semmoinen osoitin, joka viittaa aina sillä hetkellä aktiivisena olevaan olioon. Mihinköhän minä nyt sen kirjoittaisin? Tässä kyllä nyt ollaan jo ihan siinä järjellä tullut, kun liikaa asiaa yhden kerralla, mutta katsotaan kuitenkin. Eli meillä on tämmönen this-osoitin, tämä on monissa ohjelmointikielissä. On Javassakin vissiin. Tämä on siis osoitin. Osoittaa sillä hetkellä aktiiviseen olioon. No mitä se käytännössä tarkoittaa? Pannaanpa tänne tulostus. This, eikö siis C out. Loin olion oletusmuodostimella. Osoitteeseen. Eli nyt tämä, kun se on osoitin, niin ilman tätä tähtiä, niin tämä tulostaa sen paikan siellä muistissa. Tähän voidaan nyt siis viitata, näihin muuttujiin voidaan myös viitata tämän this-osoittimen avulla tämmöisellä nuolioperaattorilla. Tämä nyt ei tässä tilanteessa ole välttämätöntä, mutta sen voidaan tehdä myös näin. Eli nyt silloin kun meillä on osoitin, jolla viitataan tämmöisen rakenteellisen tietotyypin yksittäisiin kenttiin, niin silloin me tarvitaan tämmöinen nuoli-operaattori. Mutta ehkä tämä asia nyt menee jo vähän liikaa tälle päivälle, että jätetään tuo nyt pois. Mutta katsotaan nyt kuitenkin tuo, että jos me lisätäisiin tuo C-autti näihin meihin muodostimiin, niin nähtäisiin vähän ehkä syvällisemmin tätä sielun elämää. Parametrisella muodostimella. Pätkii tuota yhteys mulla ainakin nyt tässä minun testikyttäjäkoneessa, just tässä just. En tiedä pätkikö se muilla nyt tuo. Mutta ei olisi paljon enää asiaa. Katsotaan tämä pari tulostusta tässä. Tuonne vielä. This. Joo, jotakin nyt tässä on häikkää, en tiedä. Se on ilmeisesti tuo AC siinä pätki. Pitäisi kokeilla vaihtaa johonkin muuhun systeemiin.
Noin, eli tuossa jos nyt lähdetään katsomaan tuota tulostusta, mitä siinä tapahtuu. Täällä alhaallahan siis nyt ensin mainissa luodaan loin olion oletusmuodostumilla tuohon osoitteeseen, se nyt on joku heksaluku. Se dis-osoitin osoittaa siihen luotuun olioon, tähän, tässä tapauksessa nyt tähän olio ykköseen. Sitten tuossa luodaan parametrisilla muodostumilla olio kakkonen, olio viitonen. Ei kun hetkinen. Joo, tuohan on parametrisellä muodostumilla tuo. Kyllä. Noin. Tuossa onko piirti muodostumilla. Tuo oli väärässä paikkaa tuotaksi. Tämä oli ihan oikeassa. Eli tuossa on nyt luotu kopiointimuodostumilla luodaan oli jo parametrimuodostumilla oli jo kakkonen, oli jo viitonen. Eli tämä dis-osoitin osoittaa keskusmuistissa siihen kohtaan, missä tämä kyseinen oli jo sijaitsee. Ja tuolla luodaan kopiointimuodostumilla nyt sitten tuo kolmonen ja nelonen. No tässä tulostellaan näiden sisältöjä. Täällä sitten kun on tulostettu ohjelma loppuun tuohon retun lauseeseen ja tullaan ulos, niin nyt tämä hajotin vaan heittää meille tämmöisen heipat, että tuhoan nämä oliot näistä osoitteista. Itse asiassa vielä käänteisessä järjestyksessä siihen näin, mitä ne on syntyneet. Palataan tuohon tis-osoittimeen kyllä myöhemmin vielä sitten enemmän, mutta niin kuin se on sillä lailla hyödyllinen, että me sen avulla aina saadaan kiinni se sillä hetkellä viestiä lähettävä olio. Se tis-osoitin osoittaa aina siihen aktiiviseen olioon. No, meillähän meni tunnit melkein tappiin. Tämä enempää me ei tätä teoriaa tässä nyt käy. Minä koitan laittaa tämän lähdekoodin tuonne Moodleen. Oliko se missä mulla viime viikolla? Tuntiesimerkki. Joo, tuolla on ne viime viikon esimerkit. Niin minä laitan tänne viikolle 3 nyt sitten tämä kertaisen esimerkin. Katsotaan sitä tehtäviä. Nyt siellä on siis tehtäviä on ainoastaan no niitä on muutama kappale, mutta tehtävänä olisi toteuttaa tuommoinen suorakulmioluokka. Muodostimet. Itse asiassa me ei, kyllä me varmaan osataan, mutta osataanko me tehdä tuo? Ehkä me osataan, eli saa nyt olla nuo tehtävinä, tuo 11-15, niin... Eihän tuo nyt, siis luokkaan jäsenfunktio, joka laskee suorakulmion pinta-alan kantakertaa korkeus ja palauttaa sen. Ja tässä tämä konst tässä jäsenfunktion nimessä vaan tarkoittaa, sen voi jättää poiskin kyllä. Vaan tarkoittaa sitä, että tämä on semmoinen jäsenfunktio, jonka ei oleteta muuttavan tämän, näiden tietojäsenten arvoja. Niin siinä on sitten... Sen takia tuo konstu. Sitten jäsenfunktio, joka vertaa kahden suorakulmion pinta-alaa, eli lasketaan... Kun tuo area on tiedossa, niin sitten käytetään sitä hyödyksi tässä compare-aliohjelmassa, eli lasketaan sillä molempien olioiden pinta-alat ja verrataan niitä. Nyt se kutsuva olio on aina tämä, joka lähettää sen viestin. Eli tämä on saadaan kiinni sillä dis-osoittimella. Ja tämä toinen, joka täällä tuodaan parametrina, niin tämä on sitten tuotavaa sillä viittausparametrilla samaan tyyliin kuin tuolla. Pitäisikö tästä katsoa vielä joku esimerkki, jos meillä on.
Mutta ei nyt semmonen... Vielä yksi aliohjelma tuonne. Eli meillä on kaksi. Kaksi oliota. Toinen tuodaan parametrilla taas tänne. Testiluokka. Taas tämmönen esimerkki. Eli meillä on, halutaan laskea yhteen nuo kahden olion x:t yhteen. Nyt tässä se kutsuva olio siis saadaan aina tällä dis-osoittimella. Plus t plus tx ja tämä palautetaan. Niin on se tuon, ei kun siis tuota. Tallennetaan sinne kutsuvaan ja tuota tulos. Tuota, this x on yhtä kuin this plus t.x. Eli mitä tapahtuu, jos lasketaan nyt yhteen? Suoritamme seuraavan yhteenlaskun. Tuota, minkä välillä me pannaan? Pannaan tänne ihan loppuun. Vaikka oli jo tuo kakkonen kutsuu summaa ja parametrina viedään oli jo 5. Ei ole mahdollista. Piste ei toimi. Johtuen siitä, että se on osoitin. Eli dis.x ei ole mahdollinen, koska se on osoitin. Osoittimen kanssa käytetään nuolta aina viittaamassa kenttiin. On ainoa. En minä ainakaan tiedä, että siinä muita... Saa sen ehkä muutakin kikkailemalla nyt, jos tarkemmin muistelee, mutta tuo on varmaan se nyt, ei kannata kyllä alkaa opettelemaan muita tapoja. Mitä tässä tapahtuu? No tässä siis oli jo kakkonen. Lähettää viestin tälle luokan summafunktiolle. Niin nyt se aina se viestin lähettäjä saadaan kiinni tällä dissillä. Ja tässä nyt siis suluissa sitten viedään parametrina tämä toinen olio, joka napataan täällä tähän t:hen. Nyt kun se on viittausparametri, niin silloin se käyttäytyy niin kuin tavallinen muuttuja, eikä niin kuin osoitin. Eli siihen viitataan pisteillä viittausparametrin kenttiin. Mutta this on osoitin, niin siihen viitataan tuolla nuolella. Eli nyt täällä siis tuo olio kakkosen x on tämä this ja olio vitosen x on tuo t. Lasketaan ne yhteen ja tulos tallettuu tänne olio, kutsuvan olion olio kakkosen. X arvoksi. No nyt se näkyy tuolla, tuo 120 on se
Oli jo kaksi, oli alun perin, missä se on tuolla 20 ja jotain tekstiä. Sen alla on tuo oli jo viitonen, 100 tekstiä taas. Nyt tämä ei tälle tekstikentälle näitä ole tehty mitään. Me on laskettu tällä summalla yhteen nämä 20 ja 100, ja se nyt siis näkyy tuolla tuo viimeinen tulostus. Ennen kuin mitään on tehty. Tai ennen kuin lopetetta. Eli oli jo kaksi, on se kutsuva. Oli jo viisi säilyy ennallaan. Voidaan vielä se oli jo vitosen tulostus katsoa uudestaan tuon. Eli oli jo vitonen on edelleen 100 ja tekstiä taas. Eli tämä ei ole tämä oli jo vitonen muuttunut miksikään. Taas pätkäsi mulla ainakin. Mutta mehän, jos me vaihdetaan täällä nämä, niin nyt vitonen onkin se kutsuva oli jo ja kakkonen on se parametrilla tuotava. Ja nyt käy just toisinpäin. Eli nyt tuo oli jo kakkosen arvo on edelleen 20. Ja nyt tuon vitosen arvo on 120. Eli se on nyt tässä esimerkissä, nyt tämä nyt oli vain koodattu niin, että se tulos tallentuu siihen kutsuvaan olioon. Joka on aina täällä pisteen vasemmalla puolella on se kutsuva eli viestin lähettävä olio. Joo, nyt alkaa olla tunnit tapissa ihan jo kirjaimellisesti, kvarttia vielä 9 kelloa ja on tullut kyllä paljon raskasta asiaa tälle päivälle, että koitetaan nyt sulatella jollakin lailla tämä tästä nyt viikon mittaan. Tosiaan nuo tehtävät, niin te toivottavasti pystytte nyt tämän 14 ja 15 tämän viimeisten esimerkkien perusteella nyt sitten tekemään. Jos se nyt jää tekemättä, niin ei se nyt ole vaarallista, että katsotaan siihen sitten ensi viikolla ratkaisut ja sitten seuraavalle viikolle tulee vielä toinen luokankirjoitustehtävä. Koittakaa nyt ainakin nuo kyllä, mutta ainakin nuo 12, 11, 12, 13, ne pitäisi ainakin ne olla ihan tehtävissä. Joo, eipä mulla muuta nyt sitten tälle illalle. Olisiko vielä jotakin kysyttävää? Sähköpostillahan minut tavoittaa pitkin viikkoa. Kiitoksia ja illanjatkot itsellenne. Palataan ensi viikolla.